Kyllä se pelipaita merkitsee lapsuusmuistoja ja semmoista fanittamista ja sitten omaa identiteettiä, että porilainen, Pori kaupunki ja oma elämä on niin vahvasti ollut yhteydessä sitten tähän ässiin ja sen kannattamiseen ja sitten tietysti siellä pelaamiseen. Mitä on maiskutellut tuossa, kun kato välillä, kun on saanut omat kamat sillä, että on ehkä minuutti pari ennen alkulämpöä aikaa, niin katselee omia pelikavereita, niin kenellä on patalogo rinnassa ja se punainen paita. Ja nyt vie se, että tänä vuonna ässä palasi tuohon, kun on valkoiset hartiat ja valkoiset kypärät, niin fiilistelee siinä. Ja sitten tietysti kiintynyt noihin joukkuekavereihin ja sitten ajattelee, että me kaikki pidetään tätä mun kotiseurapaitaa ja lähdetään tonne ulos areenaa ihmisten eteen taistelee pisteistä, niin kyllä siitä aikamoisia kiksejä saitte. Se, että S-paitaa ei olla oikeastaan muutettu, että logo on joissain julkaisuissa ehkä vähän muuttunut, mutta logo on aina pysynyt samana ja punainen väri ja sitten valkoinen väri vieraissa, mutta etenkin se punainen väri kotona, niin se on aina pysynyt samana, niin se on kyllä aika hieno arvo, että se on niin vahva se brändi ja ihan varmasti jos jotain kalluppeja tehdään, niin kyllähän tää on Suomessa todella tunnettu urheilubrändi, tää patalogo ja punaiset paidat.